Haluatko vihdoin ymmärtää aitoja suomenkielisiä lauseita varmasti? Aloita siis tänään korvasi harjoittaminen. Oikeilla menetelmillä kuulet äidinkieliset puhujat pian paljon selkeämmin ja nopeammin. Tarvitset vain muutaman yksinkertaisen askeleen. Siksi annamme sinulle seuraavien 30 minuutin aikana 10 vahvaa vinkkiä, joita voit käyttää heti arjessasi. Jokainen vinkki tekee korvastasi vähän nopeamman, varmemman ja rennomman. Yllätyt, kuinka paljon ymmärrät näiden niksien jälkeen. Kun annamme sinulle näitä vinkkejä korvasi treenaamiseen, voit koko ajan yrittää seurata kaikkea. Voit kuunnella jakson kokatessasi tai kuunnella tarkasti ja kirjoittaa muutaman sanan ylös. Halutessasi voit myös laittaa tekstityksen päälle. Ja lopuksi ilahdumme kommentistasi, jossa kerrot kuinka paljon ymmärsit. Kun annan sinulle nämä todelliset treenivinkit korvallesi, kutsun sinut kuuntelemaan jo nyt aktiivisesti. Voit antaa jakson pyöriä rennosti kokkaamisen aikana tai kuunnella tarkasti ja kirjoittaa uusia sanoja tai lauseita muistiin. Molemmat toimivat, sillä korvasi oppii joka hetki. Halutessasi voit avata tekstityksen, jotta korvasi kuulee äänen ja silmäsi näkevät rakenteen. Se vahvistaa edistymistäsi todella paljon. Ota aikaa, hengitä rauhassa ja anna kielen vain vaikuttaa. Ja lopuksi odotamme kommenttiasi. Kerro, kuinka paljon ymmärsit, mikä kohta oli helppo ja mikä vaikeampi. Juuri näin kuuntelutaitosi kasvaa joka päivä. Nyt tulee vinkki, joka oli minulle henkilökohtaisesti tärkeä, koska se muutti kuunteluni todella. Ehkä se auttaa sinua yhtä paljon kuin minua. Korva pitää treenata kaauksessa, ei hiljaisuudessa, sillä aivot oppivat kieltä paremmin, kun on pieniä häiriöitä. Moni luulee, että täytyy olla täydellinen hiljaisuus oppiakseen, mutta se on harhaluulo. Jos kuuntelet vain hiljaisuudessa, oikea elämä yllättää sinut aina ja korvasi stressaantuu. Mutta kun harjoittelet tietoisesti hälyssä, rentoudut ja nopeudut yllättäen. Kuvittele olevasi ruokakaupassa. Taustalla soi musiikki, lapsi puhuu, kassa piippaa, joku työntää kärryä. Kaikesta äänestä huolimatta kuulet heti, kun myyjä sanoo, seuraava asiakas. Aivosi tunnistavat äänet melun keskeltä, koska ne skannaavat jatkuvasti kuvioita ja erottavat tärkeän turhasta. Juuri tätä mekanismia pitää hyödyntää suomea opiskellessa. Kun istut kahvilassa, älä kuuntele vain puhelintasi, vaan ihmisiä ympärilläsi. Yritä poimia yksi lause, ehkä sana, ehkä pelkkä sävy. Kun seisot kadulla, kuuntele ääniä autojen välissä, sillä korvasi oppii lajitelemaan äänikerroksia. Jopa äänekäs kimppakämpän keittiö voi olla täydellinen harjoitustila. Aterimet kilisevät, vesi juoksee, joku nauraa, ja silti tunnistat, kun joku sanoo, voitko antaa sen? Tieteellisesti tämä on täysin selvää. Aivosi vahvistuvat, kun ne ovat hieman ylikuormitettuja, eivät alikuormitettuja. Pieni kaos virkistää kuulosolujasi ja pakottaa ne reagoimaan nopeammin. Jokainen pieni häiriö on miniharjoitus kuulokeskuksellesi, joten älä vältä kaaosta, vaan käytä sitä. Kun teet tätä säännöllisesti, huomaat yhtäkkiä ymmärtäväsi keskustelut, vaikka vieressä joku kokkaa, soittaa tai kuuntelee musiikkia. Korvasi kehittää eräänlaisen suodattimen, joka työntää kovat äänet taakse ja nostaa tärkeät sanat esiin. Silloin tunnet, ettei oikea elämä enää hätkäytä sinua. Älä treenaa siis vain hiljaisina hetkinä. Treenaa keskellä elämää. Juuri siellä korvasi vahvistuu todella. Nyt tulee vielä yksi vinkki, joka oli minulle tärkeä, koska se vahvisti kuunteluani joka päivä hiukan. Ehkä se auttaa sinua yhtä paljon kuin minua. Tämä kohta on pienet päivittäiset kuuntelurituaalit. Ja juuri siksi, että se on yksinkertainen, vaikutus on valtava. Korvasi oppii ei suurissa blokeissa, vaan monissa pienissä hetkissä pitkin päivää. Aina kun kuuntelet hetken, aivosi saavat pienen suomen signaalin.
Ja juuri nämä monet pienet signaalit muuttavat hiljalleen kuuntelumaailmasi. Kuvittele, että korvasi on kuin lihas. Jos treenaat vain kerran viikossa pitkään, olet jälkeenpäin väsynyt ja turhautunut. Mutta jos teet joka päivä muutaman kevyen harjoituksen, vahvistut ajan myötä ilman uupumusta. Sama pätee Suomen kuunteluun. Siksi kutsun sinut luomaan pieniä rituaaleja, jotka kuuluvat vakaasti arkeesi. Sinun ei tarvitse suunnitella mitään suurta. Voit aamulla hampaiden harjauksen aikana kuunnella lyhyen lauseen, ehkä podcastista tai videosta. Sinun ei tarvitse ymmärtää kaikkea. Riittää, että korvasi kuulee äänen ja aivosi havaitsevat. Aha, taas suomea. Myöhemmin matkalla töihin tai yliopistolle voit kuunnella taas muutaman lauseen. Ehkä pienen kohtauksen dialogista, ehkä osan tästä jaksosta. Tärkeää ei ole määrä, vaan säännöllisyys. Aivosi rakastavat toistoa. Se tunnistaa vähitellen samat sanat, samat fraasit, saman rytmin, ja näin melu muuttuu hitaasti merkitykseksi. Illalla voit tehdä päivän viimeisen pienen rituaalin. Kuvittele, että kokkaat tai siivoot keittiötä ja taustalla pyörii lyhyt suomenkielinen kohtaus. Et yritä analysoida jokaista lausetta. Annat kielen vain täyttää tilan ja korvasi. Näin rakennat yhteyden, joka on päässäsi ja tunteessasi. Ajan myötä huomaat ymmärtäväsi tietyt lauseet melkein automaattisesti, koska korvasi on kuullut ne 100 kertaa. Se tuo sinulle varmuutta, ja varmuus rohkaisee puhumaan oikeiden ihmisten kanssa. Tieteellisesti tämä on hyvin loogista. Aivosi luovat uusia yhteyksiä, kun jokin toistuu usein, mutta ei liian vaikeasti. Monet pienet kevyet impulssit ovat parempia kuin yksi valtava blokki, joka kuormittaa sinua liikaa. Siksi pienet päivittäiset kuuntelurituaalit ovat niin tehokkaita. Ne tuovat Suomen oikeaan arkeesi ilman painetta ja suurta valmistelua. Kysy itseltäsi rehellisesti, missä kohtaa päivääsi on 5 minuuttia, jolloin korvasi voi vain kuunnella. Ehkä kylpyhuoneessa, ehkä keittiössä, ehkä bussissa. Kun hyödynnät nämä pienet hetket, kuunteluvoimasi kasvaa hiljaa taustalla. Et ehkä huomaa sitä heti, mutta muutaman viikon kuluttua ajattelet, vau, ymmärrän yhtäkkiä paljon enemmän. Seuraavaksi tulee toinen vinkki, joka oli minulle tärkeä, koska se helpotti kuunteluani selvästi. Ehkä se voi antaa sinulle saman avun. Kyse on lyhyiden fraasien kuulemisesta kokonaisuuksina, ei sanasta sanaan. Moni oppija yrittää analysoida jokaisen äänen. Se tekee ymmärtämisestä usein hidasta ja raskasta. Aivosi toimivat paremmin, kun ne tunnistavat selkeitä yksiköitä, jotka kuulostavat aina samalta. Siksi on järkevää tallentaa yleiset fraasit kokonaisuuksina. Kuvittele yksinkertainen tilanne. Seisot leipomon tiskillä ja myyjä sanoo nopeasti, tuleeko muuta? Jos kuulet tämän kysymyksen 2 erillisenä sanana, joudut ensin miettimään jokaista osaa. Mutta jos tunnistat sen vakioksi, kuulet vain merkityksen, et yksittäisiä osia. Sama pätee ilmauksiin kuten kaikki hyvin, selvä, ei hätää tai nähdään myöhemmin. Äidinkieliset sanovat nämä fraasit usein yhdellä hengityksellä. He pitävät tuskin taukoja sanojen välillä. Oppijan korvaan tämä kuulostaa yhdeltä ainoalta ääneltä. Juuri niin sinun kannattaa käsitellä sitä. Suljettu äänilohko on helpompi tunnistaa kuin 2 tai 3 erillistä sanaa. Harjoitellaksesi tätä voit arjessa tietoisesti huomioida, mitkä fraasit toistuvat usein. Kuulet niitä ruokakaupassa, bussissa, työpaikan keskusteluissa, kimppakeittiössä tai kadulla. Älä yritä poimia jokaista sanaa. Keskity koko ilmaukseen. Ajan myötä ymmärrät sen heti, vaikka se lausutaan nopeasti. Aivosi tallentavat nämä palikat kuin lyhyet mallit. Kun kuulet nämä mallit usein, ne palautuvat automaattisesti. Silloin sinun ei tarvitse enää miettiä yksittäisiä sanoja. Tämä prosessi tekee kuuntelustasi rennompaa ja nopeampaa.
Voit harjoitella tätä menetelmää tietoisesti toistamalla lyhyitä fraaseja. Kuuntele ne muutaman kerran, toista perässä ja anna pään sisäistää ääni. Näin korvaasi syntyy luonnollinen rytmi. Kun käytät tätä periaatetta säännöllisesti, huomaat arjen keskustelujen olevan paljon helpompia. Vaikka et tuntisi jokaista sanaa, tunnista tutut fraasit heti. Se antaa sinulle varmuutta ja varmuus tekee jokaisesta kuuntelusta helpomman. Juuri näin syntyy vankka perusta kuuntelutaidollesi. Nyt tulee vielä yksi asia, joka muutti kuunteluani suuresti tekemällä siitä selkeämpää, nopeampaa ja joustavampaa. Ehkä se antaa sinulle saman vaikutuksen. Kyse on lauseiden kuuntelemisesta eri nopeuksilla. Monet oppijat pysyvät liian pitkään hyvin hitaassa materiaalissa, koska se tuntuu turvalliselta. Mutta arjen kieli on harvoin hidasta. Ihmiset puhuvat normaalisti, joskus hyvin nopeasti, ja korvasi täytyy oppia huomaamaan nämä erot. Siksi on tärkeää kuunnella lausetta usealla tempolla, ei vain yhdellä. Kun kuulet lauseen ensin hitaasti, aivosi ymmärtävät rakenteen. Kun kuuntelet sen sitten normaalinopeudella, korvasi tunnistaa luonnollisen äänen. Ja kun lopulta kuulet sen hyvin nopeasti, aivosi harjoittavat aivan toista kuviota. Jokainen nopeus aktivoi eri prosessin. Hidas kuuntelu auttaa sinua kuulemaan sanat selvästi. Normaali kuuntelu näyttää, miltä lause oikeasti kuulostaa, kun ihmiset puhuvat arjessa. Nopea kuuntelu haastaa sinua enemmän, ja juuri tämä pieni kuormitus saa järjestelmäsi liikkeelle. Näin syntyy joustava kuuntelutuntuma, jota nopeus ei yllätä. Kuvittele helppo esimerkki. Kuulet lauseen, voin auttaa sinua myöhemmin. Ensin kuuntelet sen rauhallisella tempolla. Kaikki on selvää, jokainen sana on kirkkaasti edessäsi. Sitten kuulet saman lauseen normaalinopeudella. Sanat sulautuvat tiiviimmin ja huomaat, miten ääni muuttuu. Sen jälkeen kuuntelet nopean version. Ehkä et ymmärrä jokaista sanaa, mutta korvasi tunnistaa muodon, rytmin ja painotuksen. Juuri tämä muoto jää muistiin ja auttaa sinua myöhemmin arjessa. Voit harjoitella tätä periaatetta helposti. Valitse lyhyt lause, kuuntele se 3 kertaa eri nopeuksilla ja havainnoi muutokset tietoisesti. Huomaat, että korvasi reagoi yhä nopeammin. Ja siinä on ratkaiseva kohta. Kun työskentelet säännöllisesti eri tempoilla, olet paremmin valmistautunut oikeisiin keskusteluihin. Ihmiset puhuvat tunnelman, paikan ja tilanteen mukaan joskus nopeammin, joskus hitaammin. Kun korvasi tunnistaa tämän vaihtelun, arjen kieli tuntuu luonnollisemmalta ja vähemmän stressaavalta. Tämä harjoitus on hyödyllinen jokaisessa kielessä, koska se vahvistaa peruskyvyn hahmottaa ääntä ja merkitystä eri muodoissa. Näin syntyy joustava ja vakaa kuuntelutaito, joka tukee sinua jokaisessa tilanteessa. Nyt tulee asia, joka oli minulle erityisen tärkeä, sillä se paransi kuuntelutaitoani hyvin lyhyessä ajassa. Ehkä se tuo sinulle saman vaikutuksen. Kyse on keskittymisestä lauseen tärkeimpään sanaan. Monet oppijat yrittävät ymmärtää jokaisen lauseen osan, ja juuri se vaikeuttaa kuuntelua. Monissa tilanteissa yksi sana kantaa suurimman osan merkityksestä. Kun tunnistat tämän sanan, ymmärrät usein jo ydinviestin, vaikka muu puuttuisi. Kuvittele helppo tilanne. Joku sanoo, tarvitsen tänään apua. Jos kuulet varmasti vain sanan apua, tiedät heti asian. Tai joku sanoo, bussi tulee myöhemmin. Jos ymmärrät vain myöhemmin, sinulla on tärkein tieto. Arjessa tämä tapahtuu koko ajan. Yksi sana kantaa suunnan, tunnelman tai sisällön. Siksi on hyödyllistä harjoittaa korvasi kuulemaan tämän avainsanan. Voit harjoitella tätä helposti. Kuuntele lyhyitä lauseita ja kysy, mikä sana kantaa merkityksen? Mitä sanaa tarvitsisin arjessa kipeimmin? Kun sisäistät tämän periaatteen, kuuntelet keskusteluja merkityksen et-sanojen kautta. Korvasi etsii automaattisesti todella tärkeää signaalia.
Se rentouttaa kuuntelusi, koska sinun ei tarvitse ymmärtää kaikkea yhtä aikaa. Ja mitä useammin käytät tätä menetelmää, sitä nopeammin havaitset pääinformaation, vaikka puhe olisi normaalia tai nopeaa. Tämä periaate on hyödyllinen tasoilla A2B1, koska sinun ei tarvitse ymmärtää täydellisesti reagoidaksesi hyvin. Tarvitset vain tärkeimmän sanan. Juuri se tekee kuuntelustasi helpomman, selkeämmän ja paljon varmemman. Nyt tulee viimeinen vinkki, minulle tärkein, koska se teki Suomesta päivieni osan. Ehkä tämä ajatus vaikuttaa sinuun yhtä vahvasti. Kyse on Suomen integroimisesta arkeesi niin luonnollisesti ja säännöllisesti, että aivosi imevät kielen kuin sieni. Monet oppijat uskovat, että edistyy vain oppitunneilla tai harjoituksilla, mutta se pitää vain osittain paikkansa. Todellinen edistys syntyy, kun et näe suomea tehtävänä, vaan päivän kumppanina. Kun suomi on osa päivittäistä ympäristöäsi, syntyy aivan eri tunne. Et vain kuule suomea, vaan elät sitä, tunnet sen, hengität sitä jokaisessa pienessä hetkessä, kun kieli saapuu korvaan tai katseeseen. Voit saavuttaa tämän jo hyvin yksinkertaisilla asioilla. Kuuntele tätä podcastia ei vain kerran, vaan tee siitä pieni rituaali. Anna yksittäisten kohtausten soida taustalla, kun siivoat, kokkaat tai olet liikkeellä. Korvasi ei tarvitse analysoida joka kerta aktiivisesti. Riittää, että kieli on läsnä. Aivosi alkavat silloin itse tunnistaa kuvioita ja juuri näissä hiljaisissa hetkissä osaamisesi kasvaa. Voit valita myös muita podcasteja, lyhyitä uutisia, yksinkertaisia dialogeja tai pieniä oppi-impulsseja. Tärkeää ei ole vaikeus, vaan säännöllisyys. Kun ääni toistuu tarpeeksi usein, aivot alkavat käsitellä sitä, vaikka et kuuntelisi tietoisesti. Voit lisäksi lukea lyhyitä tekstejä, pieniä artikkeleita, uutiskoosteita tai arjen dialogeja. Lukeminen ja kuuntelu tukevat toisiaan, koska silmäsi ja korvasi oppivat saman rytmin. Kun kuulet jotain, jonka olet jo lukenut, päähäsi syntyy kaksoissignaali. Se jää mieleen ja vakiintuu. Juuri tästä kieli elää. Mitä enemmän aivosi rakentavat yhteyksiä, sitä luonnollisemmalta suomi tuntuu. Voit myös käyttää pieniä hetkiä, jotka muuten jäisivät tyhjiksi. Minuutti bussipysäkillä, lyhyt tauko töissä, viimeiset 5 minuuttia ennen nukkumista. Kaikki nämä ajanhetket ovat arvokkaita, koska ne antavat korvallesi rennon oppimishetken. Ilman painetta, ilman pakkoa, ilman kontrollia. Kun tuot suomen näin arkeesi, syntyy hitaasti jotain syvää. Tunne tuttuudesta, tunne luonnollisuudesta, tunne, joka ei enää tule kirjoista, vaan elämästäsi. Juuri tämä tunne erottaa oppimisen hallitsemisesta. Kun kuuntelet, luet ja tunnet suomea joka päivä hiukan, huomaat pian kielen työskentelevän sisälläsi. Se kehittyy kuin itsestään. Se on hetki, jolloin et enää vain opiskele, vaan todella saavutat kielen. Siksi tämä viimeinen ajatus on niin tärkeä. Integrointi tekee kielestä osan identiteettiäsi. Ja kun onnistut siinä, suomesi kasvaa hiljaa, mutta vahvasti joka päivä. Mä haluan nyt päättää jakson, jotta voit hetken pohtia, mitä tänään sait mukaasi. Olet kuullut monia tapoja treenata korvaasi, tuoda suomi arkeen ja tulla askel askeleelta varmemmaksi. Ehkä huomasit kuunnellessa, että jotkut vinkit vaikuttavat heti, toiset tarvitsevat aikaa. Se on täysin normaalia. Oppiminen syntyy monista pienistä hetkistä, ei yhdestä tunnista, ja nämä hetket kasvavat, vaikka et harjoittelisi. Siksi haluamme nyt kovasti tietää, miten pidit tästä jaksosta. Haluamme tietää, mitkä vinkit olivat sinulle erityisen hyödyllisiä, mitkä kohtaukset selkeitä ja missä sinulla on kysymyksiä. Kirjoita se kommentteihin, sillä jokainen palaute auttaa meitä tekemään seuraavista jaksoista sinulle parempia. Voit myös kertoa, mitä toivot seuraavalla kerralla. Haluatko kuulla enemmän arjen kohtauksia? Haluatko pitkän kuunteluharjoituksen? Vai pitäisikö meidän käsitellä elämäsi tiettyjä aiheita, jotta ymmärtäisit ne helpommin?
Kerro meille vain, mitä tarvitset. Jos pidit jaksosta, tykkää ja tilaa, niin et missaa uusia ja autat muita oppijoita. Voit myös tallentaa jakson ja kuunnella sen myöhemmin uudelleen, sillä toisto vahvistaa korvaasi aina hieman. Kiitos, että harjoittelit kanssamme tänään. Jatka kuuntelua, pysy mukana ja anna suomesi kasvaa päivä päivältä. Odotamme innolla viestiäsi.